Toivoteta sankarit tervetulleeksi kotimaan kamaralle. Olkaa hyvä. Voisin vielä sanoa pari sanaa. Ihan siis niin kuin vielä Ylen puolesta haluan kiittää Suomen kansaa. Tämä Euroviisumatka on todella ikimuistoinen ollut. Meidän finaalilähetyksen tavoittavuus oli 2,3 miljoonaa. Mutta toivotetaan bändit tervetulleeksi. Blind Channel. Nyt on rock meininki. Vittu täällä on porukkaa saada. Nyt on pakko sanoa, että nyt on rock meininki. Hei, cheers! Jätkät, missä vaiheessa tästä meidän Valenpoppi paskasta oli näin vitun kiinnostava? Just eilen. Just eilen oikeesti. Joo. Ole hyvä Riku, Pääkkönen. Yes. Aloitetaan tilaisuus. Tämä olla platinaa. Olkoonkin, että tää on varmaan kohti tuplaplatinaa, mutta aloitetaan tällä. Lähdetään tästä liikkeelle. Ei pysy perässä, sun pitää aina painaa uusi levy. Kiitos. Haluatteko näitä yhteiskuvia seisten vai tässä enää? Pitäisikö teidän tulla tähän eteen tai... Joo, jätkät posettaan tän platkunkaa tossa. Nopea. Formationit, vielä kerran jätkät. One more time. One more fucking time. Just näin. Tänne päin, kiitos. Tässä tähän. Kyllä. Vielä tänne keskelle. Joo, hyvä. Vittu tee pokkaina. Vittu elokuusta asti pitänyt pokka, niin ei satana pysty enää. Liikatteko tänne alas? Noin se tehdään saatana. Säikä. Kun on tommonen mikä se olisi jättilä? Vittu mä pura. King Kong. Antoisan! Vittu purasen kohta jotakin. Pääs mun tänne piiloon. Ottakaa kuvaa saa. Okei, onks kaikki done? Onko joku yksittäin vielä esimerkiksi laulajista? Vois napsia joo yksittäiskuvat. Ei vittu mitään laulaa, me ollaan bändi saatana. Jos mä vois ottaa ihan niinku... Niko ja Joel. Joo. Okei. Tän kerran. One more. Tän kerran. Silleen, että ei olla rumponessa, tää on myös oma kuori. Hienoa, että Aaretta taulussa lukee vittu Aleksi Kaunustelu. No niin. Ota vielä yhdessä. No, pitää näin. Ollaan siinä vaan.
Morjens. No niin, vihdoinkin Yle vuoro. Nyt mä pyytäisin herroja pitämään tätä mikkiä. Voitte sitten vuoron perään. Elikkä Joel Hokka ja Nico Wilhelm. Te olette nyt ollut tasan tunnin Suomen kamaralla. Millainen fiilis juuri tällä hetkellä on tästä kaikesta kokemuksesta? Mä en ole nukkunut oikeasti tuntiikaan. Siis lentokoneessa kävin jossain unen kaltaisessa tilassa, mutta mä en ole nukkunut tuntiikaan, niin tosi surrealistinen. Myönnän, että juhlin tosi kovaa viime yönä, eli vähän laskuhumalainenkin, mutta kai tää tässä menee. Miten nämä juhlat jatkuu sen jälkeen, kun viisut päättyivät 2 Suomen aikaa yöllä? Mä en muista. Me mentiin hotellille ja siellä ilmeisesti tapahtui jotain. Viisut loppu, me mentiin hotellille ja nyt me ollaan itse asiassa tässä haastattelussa. Siis on ollut semmoista sumua, että niinku, siellä on jotain katkonaisia. Mä vaikka pitää mennä himaan ja vähän prosessoida tätä koko hommaa, että siis alkaa niinku tajua, että mikä on meininki. Millainen tunnelma teillä oli ennen sitä viimeistä vetoa eilen finaalissa, ennen kuin te lähditte lavalle? No aivan loistava tunnelma, sille ei me oltais voitu olla valmiimpia vetämään sitä, että se vedettiin tuolla niin monta kertaa se esitys läpi, että ehkä se ensimmäinen jännitti, mutta Blind Channelhän ei mene millekään lavalle ikinä tärisemään. Et me mentiin sinne tekemään just se mitä me tehdään ja eilen tehtiin se sama juttu. Ja se oli aivan mahtava fiilis, kyllä me vaan katsottiin toisiaan ja sama klassinen mitä me sanotaan aina ennen keikkaa, niin käytiin siinä läpi, että eiköhän me jätkät tiedetä mitä me tehdään ja mitään ei tehtäisi kyllä toisin, aivan tosi siistiä. Eurooppa selvästi viehätti teidän energiat ja lavapresenssi ja teidän show ja tietenkin tämä biisi. Tämä oli myös tietynlainen muutos Euroviisussa. Italia voitti rock-kappaleella ja Suomi tuli 6. Tämä on poikkeuksellista. Mitä ajatuksia tämä herättää teissä? Siis ennen kaikkea tulee sellainen fiilis, että niinku rockmusalle on selkeästi uusi aikakausi alkamassa. Et voidaan puhua vähän samanlaista ilmiöstä, kun miettii jotain 2000-luvun alkuun, kun tuli niinku suomalaisia isoja metalli- ja rockbändejä, niin ehkä tässä on vähän sama meininki. Toki nyt tämä toinen oli Italian bändi, mutta se ei haittaa, koska ne oli kuitenkin raskaampaa musaa, aggressiivisempaa musaa, kitaravetoisempaa musaa. Niin jotenkin tosi siisti nähdä, että selkeästi niin yleisö janoo tuollaista tietynlaista kapinaa. Jep, ja se oli myös selvästi niinkö tämä Italian Moneskinin pointti oli myös siinä, että sama kuin meillä, että me törmäiltiin paljon siellä, itse asiassa se oli just se kyseinen bändi, että aina kun me törmättiin siellä artistikuplassa, niin sit aina heitettiin high fivea niinkö päivittäin. Ja heillä oli myös kans tämmönen suuri toive siitä, että tuodaan rockmusaa oikeesti niinkö tuodaan rockmusaa näkyville tämmöisenä aikana, missä rockmusaa ei ole ollut isolla lavoilla hetkeen. Ja se oli tosi siistiä. Ja niin kuin me sanottiin, että jos me ei voita, niin me toivottiin aina, että Måneskin voittaisi. Ne oli tosi siistejä tyyppejä, tosi ystävällisiä ja aivan mahtava bändi. Oli se show, me päästiin onneksi nauttimaan heidän showsta myös eturivistä. Tosi kova jengi. Nämä kisat pidettiin poikkeuksellisissa oloissa tietysti tämän koronapandemian seurauksena. Miten tämä vaikutti siihen työskentelyyn Rotterdamissa? Ei oikeastaan muuta, kun piti vaan käydä koronatestissä jatkuvasti. 48 tuntia oli se väli, milloin piti aina käydä. Sitten piti pitää maskia ja se oli tosi tympeä välillä, kun oli niinku meikki naamassa, eli kaikki noin meikkivoiteet ja muut. Ja sitten piti sitä maskia pitää jossain siirtymissä ja tälleen, niin sitten se meikkivoide jää sen masken kiinni. Se vähän tympi. Jep, siis tikkunokassa siellä mentiin 48 välein, sun piti aina päivittää sun koronanegatiivisuus, että sä pääsit paikasta toiseen. Mut se toimi hyvin ja tästä me halutaan lähettää myös terveiset niin myös tänne Suomen päähän. Ja mitä me ollaan myös tehty tuolla Euroopassa, että se toimii oikeesti, että siellä oli 3500 ihmistä. Niin joka päivä 2 kertaa. Joka päivä 2 kertaa ja sitten se oli niin joku promillen 100%, mitä siellä oli tartuntoja, kun sen tehtiin tällä tavalla, että kaikki käy vaikka testin kautta, että ne pääsee keikalle, mutta siis me ollaan nähty nyt käytännössä, että se on mahdollista ja me toivotaan myös, että Suomessa otetaan käyttöön tällaiset että testataan annetaan niinku mahista silleen oikeesti niinku tapahtumille tehdä tolleen, koska me nähtiin nyt omin silmin päästiin kokeen, että kun tehdään tollanen massatapahtuma, siis 20 000 ihmistä kaiken kaikkiaan, mitä siellä kävi yhteensä
tehdään tollanen, se järjestellään tosi hyvin, kaikki testataan, niin voidaan jopa ilman maskeja tehdä tollanen sisätapahtuma, ilman mitään riskejä. Ja että tapahtuma-ala ei vaadi, että poistakaa koronarajoitukset, vaan tapahtuma-ala ja Blind Channel, niin mitä me ehdotetaan on se, että pistetään tää toimii niiden rajoituksien kanssa. Me ollaan nähty nyt 2 viikon ajan, että se on mahdollista. Että Suomen hallitukselle terveisiä, että oikeesti tehdään tää, sen pystyy tekemään. Juuri näin. Te olette Oulusta kotoisin. Millaisia terveisiä te haluatte lähettää Ouluun? Ei muutenkaan, varmaan Pitää mennä käymään sieltä, jos osaa. pitää mennä käymään hyvin nopeasti. Käydä Fajan Botskilla vähän Rösalle. Vielä yksi kysymys. Miksi te alun perin lähditte mukaan Eurovision laulukilpailuun? Monet suomalaiset artistit ja bändithän empii osallistumista monenlaisten erilaisten pelkojen takia, mutta kuitenkin lähditte. Siis selkeä syy oli se, että meillä olisi vuosi sitten se tilanne, että meidän levy oli tullut, 3. levy Violent Pop, joka ei kiinnostanut todellakaan näin paljon ihmisiä, mitä se nyt kiinnostaa. Kävi silleen, että se levy tuli, se meni vähän niinku huti sen takia, että tuli tää pandemia, eli kaikki keikat peruttiin, kaikki festarit peruttiin. Me oli pakko keksiä jotain, mitä me tehdään. Ei jäänyt mitään muuta vaihtoehtoja viivaalle kuin se, että meidän on pakko tehdä jotain tosi crazy ja muuttaa niinku meidän ajatusmaailmaa, mennä niinku boksi ulkopuolelle. Ja sitten tuli tää ajatus, että mitä jos mennään telkkariin. Tai oikeastaan siinä oli 2 vaihtoehtoa, että vaihtoehto 1, maataan Reeniksellä ja venataan, että tää pandemia ohi. Vaihtoehto 2, lähdetään esiintyä maailman isommalle, vähintään Euroopan isommalle lavalle, 200 miljoonalle ihmiselle. Se oli helppo valinta Blind Channelille siinä vaiheessa, että jengi aina pelkää tommosia, että mikä leima tulee sieltä ja mikä täältä, mutta samalla kun ne jengi pelkää ja fiilistelee ja puhuu ja miettii, niin Blind Channel tekee. Ja niin me ollaan aina tehty. Ja sitä me jatketaan nytkin, että me koetetaan tehdä jatkossakin semmoisia päätöksiä, jotka yllättää meidät itsekin. Et sitten ne on yleensä semmoisia päätöksiä, mitkä vie meidän uraa eteenpäin. Ja kuitenkin me ollaan ollut 8 vuotta pystyssä ja meidän tavoite on ollut aina sama ja on edelleen. Me halutaan tehdä kansainvälinen tosi iso musaura. Ja väitän, että tää Euroviisustuntti auttoi meitä aivan helvetisti siinä. Siitä huolimatta, että et ole nukkunut sekuntiakaan viime yönä, miten te lähtisi tää teidän välihuuto nyt yhdessä? Mitä? Välihuuto? Tää teidän biisin. Jätkät! Saanko hetkeksi huomionne? Ainakin teidät. Tehdään tää. Noin kaksi. Ei tarvitse tulla edes tänne. Jeesukkaa meitä on tässä. Every psycho in the scene is something follow me saying! Siinä oli gorillat Kiitos. suoraan. Villieläimet. Meidän Euroviisu-edustaja Blind Channel on saapunut. Miltä nyt tuntuu? No mikäs tässä? Vähän aika vähillä jäi yöunet, mutta onhan tää siisti reissu heille. 2 viikkoa aikamoista tykitystä ja ei ole nukuttu tuntiikaan ja siis viime yönä ja koitetaan nyt selviä tästä myräkästä, mikä tässä on vastassa. Paljon onnea teidän sijoitukselle. Miten te olette oikein nyt juhlinut? No kyllä me keskiolutta juotiin hotellilla ja ilmeisesti hyvä sijoitus, että meidän sijoituksen perään lähetty tuonne ja sitten mä en varsinkaan hippannut yhtään sitä, että mikä tää, että paljon tässä, mihin sijalle tässä pitää päästä, mutta Joel ihanasti kyllä Joel auttoi mua siinä. Mun täytyy kertoa sille koko ajan, että mitä tapahtuu. Ja sitten mä olin jossain kohtaa itekin, mäkään en tiedä mitä tapahtuu, kunnes mä kuulin, että joku sanoi, että te ootte top 10. Mä olin silleen, että good. Siis top 10 se on tosi hyvä, se on kaikki mitä lähdettiin hakemaan ja vielä enemmän, että oli antoisa reissu, tosi siistiä. Kuulin, että te olette juhlinut myös voittajan Italian kanssa. Voitteko kertoa tästä jotakin? Mä muistan vaan sen tilanteen, että mä olin siinä meidän NS-backerin, eli siellä delegation bubble siinä niinku huoneen edessä. Italia oli meitä vastapäätä. Ja mä olin niin, siis mä en muista tästä tilanteesta hirveästi, mutta mä olin niin, sanotaan, että ehkä promileissa. Mä näin, kun ne tulee sieltä, ja mä vaan hyppäsin niiden kaulaan tälleen roikkuun ja huusin, että rock and roll. Ja ne huusi, että jotain kameralla, että rock and roll is alive because of Blind Channel. Kyllä ne Blind Channeliakin huusi se Italian porukka. Meillä oli hyvä bondas. Me koko reissuajan, niin ne oli ne tyypit, jotka tuli vastaan. Se lähetettiin high fivea joka välissä. Tosi siistiä tyyppejä. Minkälainen tää oli kokonaisuudessaan reissu? Mitä teillä jäi käteen? No siis meillä jäi käteen paljon enemmän kuin mitä olisi koskaan voitu kuvitella. Et lista 1 kansainvälinen levytyssopimus ja vittu ryyppäyskaverita Italiasta silleen. Kuinka siistiä. Me saatiin somessa sille, jos miettii ennen kuin me lähdettiin tuonne, meillä oli vajaa 30 000 seuraa ja nyt on 100 000. Ja se kertoo varmaan aika hyvin.
Miten teillä juhlinta nyt jatkuu? Juhlinta jatkuu nyt sillä tavalla, että nyt mennään kotiin ja katsotaan peiliä ja mietitään, mitä helvettiä tuli tehtyä. Varmaan käydään saunassa illalla. Joo, mä kelasin, että pakko mennä himaan maksaa laskut. Te sanoitte, että lähditte havittelemaan top 10. Mitä mieltä te olette nyt teidän lopputuloksesta? No edelleenkin ei toi sijoitus ole silleen niin ollut se juttu, että me otettiin, että kunhan me päästään finaaliin saada toinen keikka ja tulee se statementti, mutta me ilmeisesti nyt saatiin se kutossia, niin kai se meni sitten ihan maaliin. Siis sijoitus on kuulemma tosi hyvä, mutta me käytiin tekemään just se, mitä me haluttiin tehdä. Me käytiin vetämässä se lavashow just Blind Challengein näköisesti. Ja just ne kaikki, ilmeisesti me saatiin yleisöltä paljon pisteitä tai tämmöiseltä public points, mitä ikinä se meinaakaan, mutta se, että kansa on meidän puolella, niin se on tosi siistiä. Kun me halutaan kuitenkin rundaa Eurooppaa ja maailmaa, niin se on meille kaikista tärkeää. Kelatko, me saatiin Ruotsilta eniten noita televoteja, mitä yksikään maa. 12 televoteja Ruotsilta, kelatkaa. Milloin ikinä tulee Suomeen se tilanne, että Ruotsi äänestää eniten meitä? Come on. No, millaiset teidän terveiset nyt sitten ruotsalaisille on? Rock and roll. Rock and roll. Euroviisut oli poikkeukselliset siinäkin mielessä, että nyt on korona. Miten se näkyy teidän Euroviisuissa? Tämä on tärkeä. Mä haluan sanoa tästä, että tossa oli esimerkki tapahtumaa siitä, että maailmaa voi oikeasti alkaa avaamaan. Ja silleen, niin, että siellä oli joka ilta, siis treeneissä, joka päivä oli 2 vetoa, päiväveto, iltaveto ja aina 3500 ihmistä areenalla, ilman maskeja testattuna. Ja siellä tuli yhteensä, mä muistan, että siellä kävi taas olla areenalla 20 000 ihmistä kaiken kaikkiaan. Oliko silleen, että oli 3 tartuntaa, oli käynyt ilmi tai siis niin. Ja sä voit laskea se, että se on niinku ihan promilleluokka. Ja pakko sanoa, että tuo on hyvä esimerkki siitä, että ihan oikeasti päättäjille ja kaikille voi alkaa oikeasti kelaa sitä, että olisiko järkevää kuitenkin antaa tapahtumille mahdollisuus tehdä vaikka Suomessakin tuollaisia vastaavia. Että annetaan niinku oikeasti festareille järkkäreille niinku mahdolliset kokeilla, että voisiko testaa tehdä tuollaiset. Siis se on mahdollista. Me oltiin siellä. Me oltiin koko ajan siellä ja se toimii. Se vaatii ehkä vähän duunia, mutta oikeasti koko tapahtuma-alan kulttuurin puolesta niin se on pakko tehdä. Meillä on oikeasti kokemus siitä Rotterdamissa, niin myös Suomen hallitukselle terveisiä, että oikeasti sen pystyy tehdä. Otetaan tää haltuun, se vaatii duunia. Tehdään tää yhdessä. Olkaa messis. Jep, olkaa messis. Jos tulee ihan mitä tahansa kyssäreitä, me ollaan ala-ammattilaisia nyt. Jep, me tiedetään miten, koska pointtihan ei ole se, että tapahtuman alan takia pitäisi ottaa kaikki koronarajoitukset pois. That's not the case, se ei ollut sielläkään, vaan nimenomaan. Siellä oli koronarajoitukset, silti joka päivä 2 kertaa 3500 ihmistä siellä vitu areenalla. Niin se on oikeesti, sen pystyy tehdä, me tiedetään se, niin tehdään tää. Mitäs käytännön esimerkkejä? Testattiinko teitä paljon? No sanotaanko, että tikku nenässä oli joka välissä, mutta vaikka se niin vittumaista kuin se onkin, niin tikkua nenään ottaa sen eteen sekä yleisö että artisti, että sen vuorovaikutuksen saa joka ilta siihen väliin. Se on niin ihmisen perustarve tollanen niinku konsertti elämys silleen, että pystyy oikeasti nauttimaan siitä, että on niinku olla yhdessä ja ne laulaa mukana. Se on meidät on luotu siihen, että me saadaan nauttia niinku live-musasta yhdessä isossa joukossa. Se on ihmisen perustarve. Ja tämmöisenä aikana se on tärkeämpää kuin koskaan. Ja se kyllä niinku oikeasti silleen, se on sen hintansa väärä tie, että joutuu välillä ottaa se tikun nenään, niin mä oon ainakin valmis tekemään sen, jos mä pääsen vetämään keikkoja. Lopuksi, millaiset terveiset te haluatte lähettää suomalaisille, jotka on ollut nyt todella innoissaan teidän mukana matkassa? Kiitos koko Suomelle. Suomi on supportannut meitä aivan järkyttävän paljon. Se on tosi siistiä ja Blind Channel jatkaa suomalaisen kulttuurin viemistä maailmalle just samaan tahtiin kuin me ollaan tehty sen tähänkin asti. Ja no, halusitte tai ette. Ja mä toivon ainakin sen, että suomalaiset ehkä nyt oppis tästä sen, että kun mä huomasin ennen meidän sijoitusta, että oli totta kai tosi paljon hyvää, mutta tuli paljon semmoista, että niinku dumattiin ja poljettiin maahan ennen kuin me päästiin näyttää, että jengi oli jo silleen valmiiksi hävinnyt ja haukku meidät ihan maahan, niin mut sitten tuli tää huippasijoitus, niin totta kai kaikki sanoi, että meni hienosti. Mutta voitaisiin jatkossakin koittaa vähän supporttaa enemmän silleen niitä, jotka edes pyrkii menestyä ulkomailla. Ihan totta, just ehkä semmonen viesti, ei kaikille suomalaisille, mutta myös joillekin suomalaisille sellainen, että supportatkaa niitä, jotka lähtee hakemaan sitä kuuta taivaalta, koska jotkut niistä saattaa oikeasti tehdä se. No me kinda tehtiin se, ei nyt haettu sitä isointa kuuta, mutta haettiin se pieni. Ei, ja
lähti sieltä. Meidän Blindsiderin työ on vasta alussa, että me lähdetään painaan tästä. Me saatiin iso KV-diili just Sony kautta Central Medialle Saksaan, tai siis Eurooppaan, ja meidän follow-up-sinkku tuli just miksauksesta, ja se julkaistaan varmaan tuossa kesällä. Niin, mä uskon, että meillä on kyllä kova grindi vielä edessä. Just, mutta sellainen, että supporttia sinne, koska kyllä voin kertoa sen, että siellä ollaan sitten, kun ollaan tuossa Delegation Bubblessa, jossain artistikuplassa siellä Aho-areenalla, niin se on kiva nähdä, kun suomalaiset mediat, suomalaiset tyypit kirjoittaa silleen, jätkät vetäkää hyvin, kuin että Suomi floppaa taas, niin sille vitun siistiä mennä 200 miljoonaa ihmisen eteen, sille jos siellä olisi tämmöisiä kommentteja, niin sellainen meidän nyt on aika paksu nahka, meitä ei oikeastaan kiinnosta yhtään, mutta joitakin saattaa kiinnostaa, niin juuri, jollekin se voi olla tosi, se voi olla siis semmoinen niinku koulukiusaamiseen verrattava niinku juttu. Isot mediat pystyy oikeasti henkisesti, se on ihan henkistä väkivaltaa. Just, että joku saattaa oikeasti ottaa sen tosi pahalla, että meitä on 6 jätkää, me pystytään nauraamaan näille porukassa ja meillä on aika paksu nahka, mutta kaikilla ei välttämättä ole, niin siksi myös suomalaisille medioille, suomalaisille medioiden seuraajille haluttaisiin lähettää myös semmoiset terveiset, että supportatkaa oikeasti, että kaikista ei tarvitse tykätä, mutta sitten että semmoiset vihakommentit, niin varsinkin niin omaa maan helvetti edustajia kohtaan, niin tavallaan kiukutelkaa keskenään. Tai menkää vaikka lenkille tai bisselle, mutta ei kannata sylkeä niiden päälle, jotka juuri näin. Kiitos paljon Blind Channel. Tervehdys Ilta-Sanomista, moikka. Tila. Vireystila on aivan täydellinen. Täydellinen, ei voisi olla parempi. Ei olla kuin tässä semmoinen 47 tuntia valvottu ja rokattu tuolla lavoilla. Vireystila on vireystila ei tästä tule paranemaan. Ei, pitää kyllä ottaa vähän happea välissä. On ollut semmoista painamista koko kevät. Me päivätiin Instagramiin eilen, että 5 kuukauden insomnia päättyy tänään. Se kertoo kaiken. Kyllä, oliko näin, että viime yönä ei tullut nukuttua ollenkaan? Ei tullut nukuttua ollenkaan. Me editty. Siis me piti lähteä 6 siis lentokentälle. Me istuttiin siellä hotellissa omassa loungissa, mikä oli meille siis Vaannin delegaatiolle. Me istuttiin siellä meidän managerin kanssa ja vedettiin vaan niinku bissejä ja puhuttiin ihan siis kaikesta. Tulevaisuudesta. No mites myös Italian meidän itse kuka voitti, niin mites heidän kanssaan pääsitte myös tuulettamaan? No siis Italiaan me törmättiin heti alkuvaiheessa, joko mentiin tonne, ja sitten se oli lähinnä semmoista, he tiedosti myös meidät, että olivat tiedostaneet jo ennen kuin tavattiin, että siistiä, että toinen rockibändi kisassa, ja se oli sellaista lähinnä, että se on kuitenkin se artistikupla, missä siellä ollaan, se on aika, no on se iso, mutta siellä on paljon artisteja ja näin, mutta siellä törmäiltiin ja sitten Anne heitettiin high fivea joka välissä ja oli se mahtava niin se, että niillä oli kovat bileet meidän keikan aikana, meillä oli kovat bileet heidän keikan aikana. Ne on tosi siistejä tyyppejä, mahtava bändi. Oli tosi siisti päästä myös katsomaan sen itse, me nähtiin sen niiden keikka nimittäin livenä. Mä kaadoin siis, mä muistan tän, nyt tuli mieleen, että siinä oli semmonen aita siis siinä niin lava edessä. Ja mä olin niin siis ilmeisesti juhlatuulella Hurmoksessa, niin mä kaadoin vahingossa sen aidan kokonaan. Ja sit siihen tuli järkkäreitä ja mä olin silleen, mua ei ilmeisesti enää niinku vaan kiinnostunut, mutta tulin sit takaisin Green Roomiin siitä. No miten kuvailette sitä fiilistä, kun sitten selvisi, että olette 6. ja ihan mahtava saavutus. Millä sanoin kuvailette sitä? Mä oltiin ihan pihalla, siis kun nimenomaan Niko sanoi, että kun mä tiesin, että miten se jyryäänet tulee, mä tiesin, mutta sit sen jälkeen kun tuli niitä yleisöpisteitä, niin mä en enää tiennyt miten se menee. Niin sit jossain kohtaa joku sanoi, että olette top 10, sit joku nyt olette top 8, nyt olette top 7, ja jossain kohtaa olette 6 ja kaikki, me alettiin huutaa. Ja siis meidän rumpali Tommi veikkasi oikein, mä kysyin sieltä alusta asti jo kysyin, että mikä on sijoitus, sanoi 6. Aina sanoi 6. Joo, Tommi, ennen kuin me lähdettiin edes ennen kuin me lähdettiin edes UMK:hon, niin Tommi sanoi, että me ollaan Euroviisussa 6 siellä. Et se oli, ja tosiaan just se, että me ei olla niin hirveästi... Ja me ei olla siis... Me ei olla niin hirveästi seurattu, että se ääntenlaskutilanne oli siis lähinnä semmonen, että mä en tiennyt juriäänistä, mä olin sille Joelille koko ajan, että Joel, voiko sä selostaa mulle, kun mä en tiedä oikeasti mitä tapahtuu. Ja sitten Joel kertoi mulle, että meneekö hyvin vai huonosti. Ja myös sen jälkeen, kun me kuultiin, että ollaan 6, ja mä olin Joelle silleen, no onko se hyvä? Onko se hyvä? Ja ilmeisesti se on ihan hyvä, että ollaan 6. Joo, kyllä hyvä, että se selvisi siinä hetkessä. No miten oli pitkä finaalipäivä, niin sattuiko siellä kulisseissa jotain yllättävää, mikä ei kameroille tarkentunut, muuta kuin tämä aidan kanssa?
Mulla kävi siis aika pahastikin. Mä muistan, mä olin menossa vessaan siinä ennen vetoa. Ja mä muistan, mä kävelin sillä aika nopeasti sinne niin WC-tilaan. Ja sit mä menin semmosella backflipillä siihen niin siinä oli se siivooja käynyt just vissiin luutuomassa lattia. Ja siis sit mä sain onneksi kiinni niin siis se oli ihan 5 minsaa ennen kuin lähdettiin lavalle. Mä sain kyynärpäällä kiinni. Et jos ei olisi noin nopeat refleksit, niin mulla olisi lähtenyt varmaan aivotärähdys, koska mä lensin ihan kunnon volttiin siitä. Ja sit ei mitään, putsattiin paita ja laitettiin tukkaa vielä kuntoon, mutta onneksi on tämmöset niinku hyvät nopeat refleksit siinä oli tilanteessa. Meinas käydä tosi huonosti. Joo, just ennen lähetystä sait pari mustelmaa siitä. Ei tullut edes mustelmia, mulla oli vaan nopeat refleksit, mä sain kiinni. Miten muuten kuvattua viikkoa tai aikaa, mitä Rotterdamissa vietitte? No, vaikea kuvailla tässä vaiheessa. Mä väitän, että meidän pitää oikeasti pari päivää prosessoida, mutta aivan tosi siisti juttu. Varmasti niin yksi elämän ikimuistoisimmista reissuista. Me saatiin tästä koko... Siis tää on hauska myös siitä, että siis me oltiin ne kaksi, jotka oltiin aluksi vähän skeptisiä koko tämän UMK-Euroviisu-jutun suhteen. Mutta sitten se oli just mikä meitä sitten loppujen lopuksi, kun meidän kitaristi Joonas Porko sanoi, että nyt lähdetään, niin mikä meitä viehätti siinä oli just se, että se oli jotenkin niin uusi ajatus. Me ei oltaisi ikinä edes voitu ajatella sellaista, mikä oli sit syy, miksi me lähettiin. Ja nyt tää meni todella kivasti ja huippufiilis, ikimuistoinen reissu. Me saatiin niin paljon enemmän kuin me oltais koskaan voitu toivoakaan. Ja sit nyt vaan duuni jatkuu myös, että me ei ehkä olla semmonen bändi, että me oletettaisiin, että mikään yksi tietty juttu tekisi meistä yksi biisi tekisi meistä isoja, vaan seuraavaksihan meillä alkaa kaikista kovin duuni. Meidän pitää oikeasti tsekata, että kantaako Blind Channelin siivet ilman mitään niin Euroviisu- ja UMK-formaatteja, ja me sanotaan, että ne kantaa, mutta meidän pitää todistaa se vielä. Joo, sanoittekin, että fanejen määrä on aika lailla hyvinkin paljon kasvanut ja somessa seuraajat on lisääntynyt. Onko tullut erikoisia yhteydenottoja sieltä suunnalta? En mua ehtinyt lukea mitään viestejä. Mulla on koko ajan Instagramissa semmonen, tää ei ole mikään flexaus, tää on vaan todellisuus. Siellä on niinku melkein 1000 viestipyyntöä lukematta bändillä ja mulla. Ei niitä pysty lukemaan, ei pysty käymään läpi. Mulla oli eilen semmonen aina, mä en uskaltanut eilen edes avata omaa somea silleen, kun se oli jotenkin niin kävi kuumana, niin sitten aina kun se avaa, ei! Piti laittaa pois se, koska hirvittää, että ne kommentit kyllä säilyy siellä sitten kaiken tämän jälkeenkin, mutta just mitä me eilen puhuttiin, että me ei haluta missata tämmöistä kokemusta sillä, että me tuijotetaan puhelimia, vaan että mieluummin tsiikataan ne sitten himassa jossain välissä nyt tässä, kun päästään vähän puhaltaa ja miettimään, että mitä helvettiä tässä tuli tehty. Näin. No miten siihen suhtaudutte nyt, kun olette hyvin tunnettuja ja teidät myös kadulla tunnistetaan ja saatetaan tulla vetämään hihasta ja varmaan aikaisemminkin fanit tullut, mutta nyt ainakin, niin miten siihen suhtaudutte? No maskithan tässä on satana päässä edelleen. Kaikkea ei tuolla kukaan vaaleaskana. Eikä suomalaiset. Suomalaiset on jotenkin niin kilttejä ja muutenkin siis mä en nyt että tunnistaa, niin en mä usko ennen kuin oikeastaan alkaa häiritsee. Kyllä on tähän asti mitään jengi on tunnistanut, ne on vaan sanonut, että hyvä biisi. Niin, ja lähinnä mitä heitettiin jossain äskeisessä haastattelussa, että mikä on yllättänyt jengin tuolla Hollannin päässä oli se, että me näytetään niin pelottavilta, mutta me ollaan oikeasti ihan mukavia. Niin jos joskus spottaa Blind Channelin porukassa jossain, niin kyllä meille saa tulla morottaan tai näin. Me ollaan oikeasti ihan hauskoja jätkiä. Lempeitä jätkiä. No mitä te teette silloin, kun ette ole treenikämpällä ja musaa tee, niin mitä te teette sitten vapaa-ajalla? No mitä, eipä me oikeastaan tehdä yhtään mitään. Me ollaan siellä reenikämpällä ja tehdään musaa. Tässä, nyt tulee bändipojalta, nyt pitää kääntää tänne. Nyt pojilla on selvästi kommentoitu. Ei oo. Ei. No vaan soritaan vähän levotonta. Antakaa arvoa. Meillä on ollut saatana. Meillä on ollut hyvin rankkaa aikaa. Ymmärrän. No mitä tästä nyt kun kotiin pääsette, niin ensimmäinen asia mitä aiotte tehdä, jos ei nukkumista lasketa? No siis varmaan käy suihkussa. Kiitos ja onneksi olkoon. Kiitos. Sanokaa numero kiinni, niin me vaan antaa oikein. Nyt on rock man. Vittu täällä on porukkaa saa. Nyt on pakko, että nyt on rock man. Hei, cheers. Jätkät, missä vaiheessa tästä meidän vaalepoppi paskat tuli nää vitun kiinnostaa? Ei, just eilen. No mites juhlinta jatkui eilen tulosten jälkeen? No eipä siinä hirveästi kerennyt sillä. Se oli melkein suoraan lentokoneeseen niin simulaattori silleen, että
katsotaan miten jatketaan täällä. Niin karanteenissa nyt ainakin muutama päivä. Me saatiin pari bissejä ottaa, mutta ei mitään sinänsä hajua, että miten me nyt Se oli ihan ollaan hyvä Suomessa. Jotain tapahtunut tässä välissä. Te myös tuuletitte siellä Italian 5 voittajan kanssa, niin millaisia tyyppejä he olivat? Siis erittäin hyviä tyyppejä. Siis ylipäätään niin tähän meni just niin kuin piti, että rockmusiikki voitti ja me saatiin hyvä sijoitus, niin tähän meni just niin kuin mun toissapäivässä unissa silleen, että aivan täydellisesti. Aivan mahtavia tyyppejä, hyvä bändi, hyvä biisi, karismaattinen laulaja. Ja niin kuin meilläkin, mutta tällä kertaa se oli Italia, niin ei meillä ole mitään syytä olla niin kuin haippaamatta niin kuin sitä yhtyettä. Sitten rockmusa pärjää viisuissa. Nyt teistä tuli paitsi koko Suomen tuntemia, myös maailmalla teidät tunnetaan, niin miten tällaiseen menestykseen olette suhtautunut? Miten olette pystyneet käsittelemään tätä? Me ei oikeastaan olla ihmeemmin niin mietitty sitä. Tää on ollut just sitä, mitä me ollaan aina haluttu. Ja sitten justiin se, että tähän me ollaan aina pyritty. Jep. Ja sit nyt vaan niin koitetaan nauttia tästä ja ottaa tästä kaikki irti ja jatkaa taas ahkerasti töitä heti tänne jälkeen. Kyllä joo, että ei tää tähän lopu, että kyllä niin kuin, ollaan iloisia kaikesta, mitä on nyt jo saavutettu, mutta silleen nälkäkasvaa syödessä, niin kyllä silleen isoja juttuja vielä tulossa toivottavasti.